Kesä on ollut erityisen odotettu asia tänä vuonna, raskaan ja vaikean kevään jälkeen. Ehkäpä viime kuukausina joku asia elämässäsi on muuttunut. Poikkeusaika on tuonut muutoksia lähes kaikille. Ehkä olet joutunut luopumaan jostain, niin kuin entisestä kodista, työstä, tärkeistä ihmisistä tai terveydestä. Kun kaikki on jatkuvassa muutoksessa, voi miettiä, mistä löytäisi pysyviä kiintopisteitä. Raamatussa Jesajan kirjan luvussa 40 sanotaan: ihminen on kuin ruoho, ihmisen kauneus kuin kedon kukka. Ruoho kuivuu, kukka lakastuu, kun Herran henkäys koskettaa sitä. Niin ruohoa ovat ihmiset. Ruoho kuivuu, kukka lakastuu, mutta meidän Jumalamme sana pysyy iäti. Jumalan lahjaa on elämä kaikkineen, luomakunnan kauneus sekä toiset ihmiset, joiden kanssa elämme. Se kaikki on kyllä katoavaa, mutta Jumala osoittaa sanassaan tietä ikuiseen kotiin. Raamatun sana kantaa meitä monenlaisten elämänmuutosten ja vaikeuksien keskellä. Siitä saa voimaa ja lohdutusta tälle kesälle ja ihan vuoden ympäri.